Corri! Mieti, jos Mio saa pallon, miten sulle pääs. Sampo, tonne, tonne noin. Mion kautta sulle, niin saat hyvää paikalla.
Mio, Mio, kato missä Sampo on. Sitä puolta. Näin. Jes, loistavaa. Pidä palo siellä, pidä palo siellä. Ei no. Älä heitä, laita heittää. Sampo, tonne. Sampo, ei, tonne. Mion kautta sulle, jos joudutaan pelaa Miolle palo. Leksa, pyydä Leksa. Hyvä Arni, hyvä Arni. Riskiä. Pörrö. Jes, mennään. Paavo, kerro.
Vielä, vielä, näin. Mennään Felix, mennään. Thank you.
Mennään!